mä haluan esitellä teille mun perheen. Tässä on minä, tässä on Otso, me rakastuttiin, mulla on tytär Roosa, 13, ja Otsollakin on tytär Rosa, kohta 15. Me muutettiin yhteen, musta tuli Rosan äitipuoli, ja Otsosta tuli Roosan isäpuoli, tai bonusisä. Rosalla on äiti Agneta, joka on Otson ex-vaimo, Roosa ja Rosaan bonussisaria. Mun äiti on Mirjami, joka on Roosan mummi. Hän on myös Otson anoppi. Mun äiti on leski, sillä mun isä kuoli viime vuonna. Mulla on tietysti jonkinlainen suhde myös Otson eksään, Agnetaan, mutta sillä suhteella ei ole nimeä. Otson äiti Pirkko ja Otson isä Juhani ovat Rosan isovanhempia ja mun apivanhempia. He ovat eroneet. Pirkon uusimies Klaus on Otson isäpuoli ja Rosan Fafa. Juhanin uusi vaimo Meuv on Rosan bonusmummi ja Otson äitipuoli ja tavallaan mun anoppi. Meuvilla on kolme aikuista poikaa ja seitsemän lastenlaista Taimaassa. Agnetan vanhemmat Kaali, Juhan ja Tracy ovat Rosan isovanhempia. Mun eksmies on Esa, on Roosan isä. Esan vanhemmat ovat kuolleet. Sen jälkeen kun me erottiin, esä sai pojan Veetin. Veeti on Roosan velipuoli. Veetin äiti Helena on eronnut Esasta, mutta hän on, tai oli ainakin jonkun aikaa, Roosan äitipuoli. Helenalla on uusi rakkaus, Anu. Anu on Veetin äitipuoli. Esän jälkeen ja ennen otsoa mulla oli hoito, jonka Anoppi Mirjami oli hetken aikaa ja jolla on ex-vaimo ja jonka kanssa hänellä on lapsi, jonka äitipuoli malin hetken aikaa. Tän hoidon eksään mulla oli hetken aikaa suhde, jolla ei ole nimeä. Tämä näyttää aika monimutkaiselta, mutta mä oon päättänyt onnistua. Mä aion saada meidät kaikki yhden suuren ruokapöydän ympärille.